Quizlet on näppärä tapa opiskella sanoja. Klikkaa flashcards, jolloin näet sanan. Ja kun klikkaat ruutua, näet sen taivutuksen ja tässä tapauksessa myös suomennuksen. Voit valita äänet kohdasta audio. Nyt ne ovat poissa. Ja nyt Biuta tarjota kutsua. Kone ääntää sinulle sanat. Voit valita niin, että näet molemmat sanat, molemmat puolet kortista. Ja tästä alhaalaisesta nuolesta pääset eteenpäin. Voit valita alkamaan ruotsin kielellä tai suomen kielellä. Shuffle sekoittaa nämä eri järjestykseen. Ja playstä voit vain istua ja katsella, kun kone itsestään kääntää kortteja. Jos et osaa jotain sanaa, voit merkitä yläkulmaan tähden. Ohjelma kerää kaikki tähtisanat ja voit opiskella ne erikseen. Kun olet ensin kerännyt sanat, mene kohtaan Learn. Täällä voit aloittaa taivutuksella ja sitten kirjoitat tarkastat vastauksen. Test-kohdassa voit testata itseäsi. Valitse kysymystyypiksi written ja aloitat ruotsilla. Ja kirjoitat näihin vastaukset. Scatter on peli, jossa sinulle tulee verbit ja sinun pitää yhdistää ne oikein. Mukavia opiskeluhetkiä.